keskustellaan täällä nyt jäätelöpuikoista. Se on sumuttavista. Puhutaan siitä, mikä on oikea ongelma, ja ongelma on se, että meillä istuu päättäjiä, ministereitä, jotka eivät ole riittävästi irtisanoutuneet tämän tyyppisestä toiminnasta. Tämän joulun alla me olemme tilanteessa, jossa on jälleen rasistisesti pilkattu osaa tämänkin maan ihmisistä sekä aiheutettu tilanne, jossa tämä rakas kotimaa, yhteinen kotimaa, uhkaa menettää kasvonsa. Siis mä oon niin kyllästynyt tämän maan keskusteluun maahanmuuttopolitiikasta sen jälkeen, kun perussuomalaiset nousi hallitukseen. Puhutaan lapsista, jotka kasvaa tässä maassa. Suomalaisista lapsista, jotka on ehkä syntynyt jossain muualla tai heidän vanhempansa ovat, he ovat lapsia ja nuoria. Ja tämä tapa, miten heistä puhutaan, niin kuin he olisivat jokin ongelmaporukka, jota pitää suitsia. Meidän päättäjien on aivan turha väittää tai esittää, ettemmekö me voisi vaikuttaa siihen, kuinka rasistinen maa Suomi on tai ei ole. Meillä on budjettivaltaa, meillä on lainsäädäntövaltaa ja meillä on asennevaltaa. Ja sitä asennevaltaa käytetään muun muassa puheissa. Ennen kaikkea kaikki tuki pääministeri Orpolle löytää tämän paneelin jälkeen selkäranka, ilmoittaa perussuomalaisten varapuheenjohtajalle, että väestönvaihtoteoria on Suomen suojelupoliisin äärioikeistolaiseksi määrittelemä salaliittoteoria. Ja tämä on aika painava, mikä tänään teidän suustanne kuultiin. Toivottavasti pääministeri tähän puuttuu. Mä ajattelin, että nyt on se hetki, että Pia, sulla on varmasti pääministerin puhelinnumero. Olisiko nyt paikka kokoomuksesta soittaa, että onko tämä se Suomi, jota me haluamme rakentaa tässä maassa ihan oikeasti? Sinä olet hallituspuolueen varapuheenjohtaja. Ja sinä voit nauhalta kotona kuunnella, mitä olet nyt täällä mennyt puhumaan. Ja se ei ole asiallista. Samaan aikaan, kun teidän edustajillenne on aikaa ilmeillä sosiaalisessa mediassa, niin moni suomalainen viettää tänäkin vuonna joulun köyhyyden, työttömyyden ja epätoivon keskellä teidän kaudellanne. Varapääministeri Purra, te tiedätte, että tässä maassa on perinteisesti kannettu vastuuta, väistetty vastuusta silloin, kun se on isänmaan edun mukaista. Te tiedätte, että niin kauan kuin perussuomalaiset istuvat tässä hallituksessa, on tämän isänmaalle aiheutetun vahingon korjaaminen, mainehaitan korjaaminen, ihmisten luottamuksen palauttaminen vaikeaa. Kysynkin teiltä, varapääministeri Purra, mitä te olette valmiita tekemään isänmaan edun puolesta tässä tilanteessa? Totean viimeisenä RKP:lle, totesitte, että tiukan paikan tullen tämä hallitus on kyennyt toimimaan. Se on kyennyt toimimaan sen takia, että te olette katsoneet kokoomuksen kanssa läpi sormien, kuten täällä tänään, näiden sekoilua kerta toisensa jälkeen.